Tervetuloa katsomaan Marin kässäpäivis videopodcastia, jonka viides jakso tää on tänä vuonna. Mä oon Mari ja Marin kässäpäivis on mun käsityöaiheinen YouTube-kanava. Näissä videoissa puhun tekemistäni käsitöistä, muutoinkin kaikenlaisista käsityöjutuista ja aina myöskin vähän muusta elämästäni. Aiheet, mistä tänään puhun, meni tuossa videon alkumusiikin aikana. Ja ainakin sillai pääpiirteittäin kerron ne siinä järjestyksessä, kun ne siinä oli. Eli yleensä aina aloitan valmistuneilla ja sitten puhun kesken eräisistä käsitöistä. Ja sitten on niitä muita asioita ja ihan viimeisenä puhun muusta elämästäni. Tänään kun kuvaan on perjantai 10. maaliskuuta 2023. Ja edellisen kerran olen jakson julkaissut pari viikkoa sitten. Silloin kuvasin torstaina, että vähän yli 2 viikkoa on tässä mennyt edellisestä jaksosta. Ja katsotaan, saako tänään julkaistua tämän jakson. Pitäisi saada julkaistua, mutta jos tulee jotain yllättävää, niin sitten en välttämättä saa tänään julkaistua. Mutta kumminkin tässä tämän viikonlopun aikana tämä tulee teille katsottavaksi. Videon alta voi painaa peukkua, jos tykkää tästä jaksosta. Sitten voi tilata tämän mun kanavan, jos et vielä ole tilaaja. Ja videon alle voi myöskin kommentoida. Ja edelleen sieltä videon alta löytyy videon kuvaus. Siinä on linkkilista ja linkkilistan alussa kaikki paikat, mistä mut löytää somessa ja kaikki paikat, mihin tämän videon linkitän ja missä voi myöskin kommentoida. Ja linkkilistassa on sitten käsityöohjeet ja yhteisneulonnat ja podcastit ja kaikki mahdolliset jutut, mitä tässä jaksossa mainitsen ja mihin joku linkki on, niin laitan ne siihen linkkilistaan. Ja nyt katselen, että onkohan tämä valaistus ihan sopiva. Ulkona on niin kirkas auringonpaiste, että pitää ehkä mennä laittaa vielä vähän kaihtimia eri asentoon tuossa parvekkeella. Mulla on siis tuolla puolen lasitettu parveke, niin koitin sen kaihtimia säätää, ettei tässä olisi ihan liian kirkas auringonpaiste. Ja oli muuten niin lämmintä tuossa parvekkeella, kun siinä on ne parvekkelasit kiinni, että melkein voisi mennä vaikka tänään iltapäivällä kahvit juomaan siihen parvekkeelle, koska siinä oli nyt ainakin auringon paistaessa niin lämmintä jo. Mutta pidemmittä puhetta, mennään asiaan. Kiva, kun oot tullut katsomaan tätä. En tiedä, auttoiko toi kaihtimien säätäminen mitään. Siellä on nyt tosiaan niin kirkas auringonpaiste ja se paistaa semmoisesta kulmasta se aurinko, että mä en saa ihan kokonaan kaihtimilla säädettyä tätä valaistusta. Että sitten jos mä nojaan tänne taaksepäin, niin tuohon tulee tämmönen hassu läiskä auringosta. Mutta mennään valmistuneisiin käsitöihin. Tässä on nyt useampi päähine näytettävänä, niin aloitetaan vaikka niistä. Ja itse asiassa näissä valmistuneissa on nyt myös yksi valmistunut neuleen korjaus ja yksi valmistunut ompelus. Mutta aloitetaan tästä lahjoituspipojen sarjasta. Niitä on 3 täällä. Tämä oli mulla viimeksi kesken. Tässä on semmoista, toi vesilanka on sellaista vanhaa, mitä on saanut lankapaketissa useamman kerran. Siinä oli puolet villaa ja puolet jotain keinokuitua. Ja sitten toi Petrolin sininen raita on Novitan joku heijastinlanka. Siellä on siis semmoinen säie sitä heijastavaa lankaa mukana. Se ei taida tuossa kovin hyvin näkyä, mutta joka tapauksessa noi 3 petrolisinistä raitaa on siis heijastavia. Ja muuten tää on ihan peruspipo, 2 oikein 2 nurin joustinta. Teen sitä 20 senttiä ja sitten kavennan puolet silmukoista pois, pari välikerrosta, puolet silmukoista taas kavennetaan pois, 1 välikerros ja sitten ne loput silmukat taas puolet pois ja sitten päättelin. Ja tässä oli nyt varmaan 88 silmukkaa. Lanka on suurin piirtein semmoista 7 viikon paksusta ja mulla oli 3 puikot, koska neulon löysää. Ja 45 grammaa meni lankaan. Sitten se sama beessilanka, mutta sitten tuommoinen tummanvihreä raita sinne. Se on nyt ihan tavallista, ei ole mitään heijastinlankaa, vaan ihan tavallista lankaa. Ajattelin, että nämä värit nyt sopii yhteen ja ei ole sitten ihan yksivärinen pipo.
ihan samat jutut kuin tuossa edellisessä pipossa. Ja sitten tuon vihreän pipon lankoja on tässä, mutta tämä on nyt vähän sitten erilainen, eli tämä on tämmöistä, onko se nyt kerrosrivinousu, sillä on joku muukin sana, mutta jo, nostettuja silmukoita. Ja yleensä olen tehnyt tätä sillä lailla, että vaan se toinen väri tulee täältä paremmin esiin, että vaan sitä toista nostetaan, mutta nyt nostin vuorotellen vihreitä ja noita beessejä, niin tuli vähän erinäköinen pipo ja musta on aika kivan näköinen. Jotenkin tässä niin kuin, läheltä katsottuna näyttää paljon kivemmalta kuin tuossa kuvasta katsottuna. Mutta täällä oli alussa ensin kaksi nuorin joustinta ja sitten lähti toi, eli siinä on kolme oikein yksi nurin ja joka toisella kerroksella nostan sitä keskimmäistä oikeata silmukkaa ja sitten siis vuorokerroksilla nostan beessiä ja vihreitä. Ja mielestäni onnistuin tekemään kavennukset aika kivasti, että ne jatkuu pitkälle nuo beessit ja vihreät raidat, niin musta on aika kiva tuolta. Ja tää valmistui just eilen. Illalla myöhään tein viimeiset kerrokset, että saa sen tähän näytettäväksi. Ja tätä en ole vielä punninnut, mutta huutavasti aika se sama 45 tai ehkä 50 grammaa, kun tässä nyt on kumminkin kaksi lankaa, niin sen verran meni lankaa. Ja sitten tämäkin oli mulla viimeksi kesken. Mä tein itselleni myssyn. Tämä näyttää nyt hassulta, jos mä laitan tämän, koska mulla on ponnari päässä, mutta tämä ponnari jää tonne. Mutta siis tämmönen vähän löysemmän mallinen. Ja lankana tässä on Novita Crystal. Vähän sain vanhempi lanka. Mä oon sitäkin saanut lankapaketissa. Mulla oli sitä kolme tämmöistä itse kerittyä kerää. Täällä on muuten sen langan tiedotkin. Katsotaas. Eli 51 akryyliä, 18 muhairia, 18 polyamidia ja 13 polyesteriä. Poikkosuositus 10 tai 12. Mulla oli ehkä 10 puikot tässä. Ja nämä on siis ollut 100 gramman keriä. Mulla oli kolme tämmöistä ja koitin puolet käyttää tähän myssyyn, kun ajattelin, että teen tuosta lopusta sitten vaikka toisen myssyn. Ja katsotaan, meneekö jollekin mun ystävälle vai annanko sen sitten johonkin. Mulla on itse asiassa yksi ystävä, jolle se voisi sopia, niin katsotaan, jos hän innostuisi, niin voisin tehdä hänelle samanlaisen myssy. Ja ohjetta katoin Novitan sivuilta. Mä voin laittaa se ohjelinkin tuohon alle, mutta mulla oli enemmän silmukoita, koska mun mielestä se kuulosti tosi pieneltä määrältä, mitä siinä oli silmukoita. Kun siinä oli joku 36 silmukkaa ja mulla on tässä kumminkin, olikohan mä 46 ja mä tosiaan neulon löysää. Mutta onko se sitten patenttineuletta? On varmaankin. Laitan sen ohjelinkin alle ja langassa on siis tommosia paljetteja, ne sieltä vähän kimaltelee. Ja on niin kirkas valo, että tämä palaa tämä väri, mutta on oikeasti semmoinen ihan kirkaspunainen, nätti kirkaspunainen. Ja mä oon vähän huono käyttää mitään päähineitä, mutta mä ajattelin, että tämmöinen vähän lötkömmän mallinen, vähän maskerityyppinen on semmoinen, mitä voisin käyttää. Ja koska nyt on vielä ollut niin kylmää, Turussakin oli taas viime yönä joku 15 astetta pakkasta, niin vielä on tarvettakin lämpimille pipoille. Ja no, siinä oli noin neulotut pipot. Näytetään välissä seuraava neulomus. Eli nämä sukat, mitkä mulla oli viimeksi kesken, niin nämä on nyt valmistunut. Ja taas tätä sateenkaarilankaa. Ja olen koittanut tasata noi raidat, mutta sitten mulla oli sen verran aikaa välissä, että kun olin tehnyt yhden sukan valmiiksi ennen kuin tein seuraavan, niin en sitten ihan muistanut, että miten mä olin sen
ihan viimeiset langanpätkät täällä lopussa jakanut ja miten mä olin niitä käyttänyt, niin pikkasen tuli erilaiset tuossa kohtaa. Mutta sinänsä raidat on samalla kohtaa, mutta tässä toisessa on kapeampi toi oranssi raita. En sitten viittinyt enää korjata, kun olin katkaissut sieltä langan. Ja näitä nyt on tehnyt, näitä sateenkaariraidallisia sukkia tässä useimmat. Ja vielä varmaankin saan yhdet tehtyä, sitten loppuu mun langat. Mut mä luulen, että siellä mun äidin lankavarastossa on tätä vielä. Mutta ehkä nyt välillä lopetan näiden sateenkaarisukkien tekemisen ja teen jotain muuta sitten. Mutta tässä on nyt käytetty yhteensä 6 ja mä kerään tota sateenkaariraidallista lankaa ja yksi pinkki lankakerä on käytetty näissä loppuun. Ja 13 ilmokkaa puikolla. Lanka on siis 7 veikkaa tai sama vahvuista. 13 ilmokkaa puikolla ja 52 yhteensä, kolmosen puikot ja ihan perussukkaa. 2 oikein, 2 nurin joustinta, mikä jatkuu jalkaterän päälle. Vahvistettu kantapää ja sädekavennus. Aina teen sukat samalla mallilla, tai yleensä näistä paksuista langoista siis teen tällä mallilla. Ohkaisemmista voi tehdä jotain muuta. Vielä en ole punninnut näitä, mutta varmaan semmoinen noin 100 grammaa vähän päälle näihin on mennyt lankaa. Nämäkin valmistui just eilen, niin en ole vielä ehtinyt viimeistelleen, laitoin ne vaan tähän blokkereille. Ja no, siinä oli valmistuneet. Sitten mä voisin näyttää tämän yhden neulekorjauksen, koska no, tämäkin nyt on valmistunut korjaus. Mun mies sai joululahjaksi nämä sukat. Nämä on siis ohkaista sukkalankaa ja hänellä ei ole aikaisemmin ohkaisia villasukkia ollut. Ja hän on käyttänyt näitä nyt sitten, oikeastaan sitten jouluaatosta saakka koko ajan. Ja sitten tuossa muutama viikko sitten hänellä osui jalka johonkin semmoiseen, minusta oliko näitä joku tikko vai mikä, joku semmoinen terävä, että siihen sukkaan tuli pieni reikä sitten, ihan siis katkessa langa. Ja lupasin tietysti korjata ne. Se oli täällä ihan kärjessä se reikä, niin purin tämän yksivärisen osuuden. Ja että se mitä sitä lankaa oli ehjänä, niin käytin sen kyllä, mutta sitten jatkoin vaan sillä samalla vihreällä langalla, laitoin sitä vähän lisää tähän. Ja sitten mun oli tarkoitus silloin jo pestä nämä ja vähän niin kuin muutenkin siistiä nämä sukat, mutta kun mieheni tykkäsi näistä niin kauheasti, niin hän nappasi ne heti sitten takaisin käyttöönsä ja sitten hän toi ne pian takaisin, että siinä on taas reikä. Mä ajattelin, miten siinä voi olla taas reikä. No, selvisi, että mä olin unohtanut päätellä sen langan. Ja mun mies oli vaan sitten leikannut sen langan poikki. Niin totta kai sieltä sitten aukesi ne silmukat tätä kärjestä. Niin, ja sitten mä taas uudestaan korjasin nämä. Ja nyt sitten sain nämä pestyä samalla. Ja vähän leikkasin noita, kun oli nyppyyntynyt, niin niitä nyppiä pois. Ihan siis pienellä saksilla leikkasin. Mulla ei ole sitä nypin poistajaa tai sitä semmoista kampaa harjaa, millä niitä saisi poistettua. Ja joo, sit pesin nää ja laitoin blokkereille ja ajattelin, että nyt voisin näyttää, en tiedä miten hyvin se näkyy. Näyttää kuvassa ehkä vielä paremmalta kuin on luonnossa. Ihan pikkasen täällä varressakin on semmoista, että sieltä nousee semmoista kuvilla kuitua esiin. Ja noissa sitten tuolla jalan alla ja kantapäässä varsinkin, että onhan se nyt vähän niin kuin tiivistynyt, mutta sanotaanko, että yllättävänkin hyvin tämä lanka on kestänyt, kun on tosiaan ollut 2 kuukautta aika lailla koko ajan jalassa, niin siihen nähden nämä on mun mielestä yllättävänkin hyvin kestänyt. Vähän ehkä noi värit on haalistunut tuolla just niin kuin jalan alla ja toi kärkikin nyt pikkasen ehkä näyttää haalistuneelta. Mutta on siis yllättynyt, kuinka hyvin tämä lanka on kestänyt. Tämä oli niitä nakolankoja. Onko nämä molemmat? Ei kun. Tämä raidallinen on sitä nako, joka on se spicy. Ja yksivärinen on sitten Regian. Tämän näköinen.
Ja tosiaan jonkun verran sitä nyppyyntymistä, tätä nyppiä otin täältä kantapäästä pois ja jalan alta. Ja muualla ei nyt oikeastaan ollutkaan, mutta vähän siinä on semmoista haituvaa pinnassa. Mutta on ihan yllättynyt, kuinka hyvin nämä on kestänyt. Ja nyt mun mies saa nämä sitten vielä tässä lopputalveksi jalkaansa. Hänellä on muitakin villasukkia. Hän sai nytkin jouluna 2 villasukat. Mutta kun hän tykkää käyttää nyt kengissä näitä, niin ne ihan paksut, aikaisemmin saanut villasukat ei ole niin hyvät. Nyt hän sai nämä ihan ohkaiset jouluna ja sitten semmoiset keskipaksusta sukkalangasta neulotut. Mutta olikohan hänellä nyt sitten niistä vähän paksummista sukista toinen jossakin kadoksissa, niin siksi hän kovasti kaipaa näitä. Niin nyt saa sitten vielä käyttöön. Ja nyt tiedän, että hänelle voi tehdä lisääkin ohkaisia villasukkia, koska nyt hän on tosiaan alkanut käyttää villasukkia. Mä tein hänelle ensimmäiset villasukat vuosi sitten joululahjaksi. Ja sitten kun hän käytti näitä, tai siis niitä viime jouluna saatuja, niin ajattelin, että nyt voin tehdä vähän erilaisia. Ja näköjään nyt sitten hänelle kelpaa villasukat. Yleensä hän on ollut sitä mieltä, että ei hän ole koskaan niin kylmä, että hän tarvisi villasukkia, mutta nyt on alkanut kelpaamaan. Ehkä tämä on joku ikään liittyvä juttu. Mutta semmoinen parsinta tai sukkien korjaus valmistui. Ja sitten mulla on yksi pieni ompelus. Mä oon nytten alkuvuodesta käynyt kerran pari viikossa vesijumpassa tuossa läheisessä uimahallissa. Ja sitten kun siellä pitää olla joko hiukset kastella tai käyttää uimalakkia. Ja mä nyt en todellakaan kastele hiuksiani, koska ne kestää niin kauan kuivua, niin mä en voi joka kerta kastella hiuksiani. Ja mä vaan tykkään märistä hiuksista, niin mä en halua olla hiukset märkänä siellä. Niin sitten laitan hiukset kiinni ja käytän uimalakkia. Mä tilasin silloin heti parikin uimalakkia, mutta sitten ajattelin, että kun ne on vähän semmosia, että ne tuntuu välillä kiristävän ja sitten pitää miettiä, että miten hiukset laittaa siellä alla kiinni, että ne mahtuu sinne uimalakin alle ja ettei sitten taas ole ihan hassun näköinen, että yleensä kun mulla on aika usein nuttura täällä päälailla, niin sitten se on semmoinen vähän smurfi, smurfihatun näköinen se uimalakki ja tykkäsin enemmän pitää nutturaa täällä takana ja se ei taas sitten sinne uimalakkiin meinaa mahtua. Ja silloin kun etsin uimalakkeja netistä, niin huomasin, että on semmosia vähän niin kuin huivimallisia uimalakkeja, mitkä sidotaan tänne taakse ja ne on ajateltu, että sinne sopii se nutturakin. No ne vaan makso huomattavasti enemmän kuin ne tavalliset uimalakit ja katselin niitä, että ei se nyt voi olla ihan kauhean vaikeaa tehdä. Ja sitten kun se nyt oikeastaan käy mikä tahansa, että kunhan hiukset on peitetty, siis osa käyttää suihkumyssyä ja osalla on se semmoinen pyyheturpaani tai joku huivi, niin sinänsä, että kunhan hiukset on peitetty, niin mikä tahansa käy. Ja googlaili sitten kaiken näköisiä, mitä myytiin siis muslimi naisille uimalakeiksi. Ja otin sieltä sitten mallia yhdestä ja tein tämmöisen, tämä myöskin käy semmoisen päähuivin, niin kuin se alushuiviksi, mutta mulla tämä nyt tulee sitten uimalakiksi. Ja oikeasti siis, tämä on tämmöinen ihan suora pötkylä ja täällä on kiristysnauha. Ja tämä, mikä kiristetään, tulee siis taakse, tänne jää tilaa nutturalle. Ja tämä on niin kuin se etureuna. Tämä taas näyttää hassulta, jos mä laitan tämän. Tän päälle. Joo, nyt siellä töröttää toi ponnari tuolla. Mutta siis oikeesti täällä on se niin kuin tila nutturalle tuolla takana. Ja halusin tämmösen huivimaisen, mikä kiristetään itse päähän, koska mun on kauhean hankala saada hiuksia tungettua sinne uimalakin alle, että mulla täytyy olla siellä, ensinnäkin on hiukset kiinni ja sitten mulla on joku panta välissä. Että jos mä yritän ilman sitä pantaa tunkea hiuksia sinne uimalakkiin, niin sitten aina tulee niitä esiin. No ei se nyt kauheasti haittaisi muuta kuin mua itseeni, että sit niitä on tässä jossain kasvojen edessä semmosia yksittäisiä hiuksia. Niin tämän kun saa laitettua tosiaan ensin tähän niin kuin otsalle ja sitten kiristettyä ne loput hiukset sinne alle, niin siksi tykkään tästä. Ja
Luulin, että kangas on ihan sellaista uikkarikangasta. Löysin tämän Tampereelta Nextilistä. No, ei tämä nyt ehkä ihan sitä uikkarikangasta olekaan, kun mä luulin, mutta kumminkin tämmöinen ohkainen, keinokuitunen, kuivuun opsaan on helppo pestä. Mä huomasin, että täällä oli joku vähän uudempi tahra, mä oikein tiedä mitä siihen on mennyt, täytyy pesastassa siitä nyt pois. Ja tätä kangasta mulla on enemmänkin. Voi olla, että mä kokeilen tehdä sitä vähän eri mallistakin uimalakkia vielä. Tai tästä uimahuivi, mikä tää nyt olisi. Mutta ainakin tämän mallisia on helppo tehdä. Ja vähän voin vielä parannella tätä mallia. Nyt katoin ohjetta, oli semmoinen, missä näitä oli ihan myytävänä. Siinä oli ihan mitat, minkä kokoisia ne on. Mun mielestä sitten tuli aika semmoinen kireä, mutta että mä en... Niin kun, se ei oikein mahtunut mun päähän sen kokoisena, niin tein vähän isomman. Ja nyt sitten tiedän, että miten tätä vielä voisi muokata, niin teen ehkä toisen. Ja sitten katselen, että jos löytyy jotain kivoja uikkarikankaita, niin voi tehdä näitä enemmänkin. Ja tietysti pitää olla uikkareihin sopiva, mutta mulla on niin kirjavat uikkarit tai kahdetkin, että niihin nyt sopii melkein kaikki värit. Mutta jos vaikka tulee ostettua joku uusi uimapuku, niin sitten pitää tietysti tehdä siihen sopiva. Mutta nyt on siis tämmöinen helposti puettava uimalakki, mikä riittää just siihen, mikä mä sitä tarvin. Että ei tämä tietysti mitään, niin kuin, ei ole mitenkään vedenpitävä, mutta just siihen, että täytyy jollain hiukset pestä. Täytyy jollain hiukset peittää, jos niitä ei kastele sinne vesiuppaan mennessään, niin siihen tämä toimii oikein hyvin. Mulla on vaan yksi keskeneräinen näytettävänä, ja se on tämmöisessä aika pienessä pussissa. Tässä on sitä kuskaillut viime päivinä mukanani. Ja täällä on nyt ensimmäinen lankakerä lopussa. Se ei ollut ihan täysinäinen lankakerä. Täältä on tulossa taas sytomyssy. Ja Serene-ohjeella, joka on Koukuttajan koutut podcastin Marikan, eli Marikan Lepistön ilmainen ravelry-ohje. Ja olen tehnyt tällä samalla ohjeella yhden sitomyssyn jo tänä vuonna, mutta se oli sellaista vähän epätasasta lankaa ja ei ihan yksiväristä, niin siinä ei kovin hyvin tämä kuvio näkynyt. Tässä se näkyy paremmin. Ja mulla on kolmosen puikot tässä. Mulla on vähän vähemmän silmukoita kuin siinä ohjeessa, koska tiedän, että mun käsialalla tulisi aika iso siitä myssystä ohjeen silmukoilla. Se ei ehkä pysyisi päässä ollenkaan, mutta laskin, että niin kun on silmukkomäärä, mikä on sopivasti jaollinen siihen ohjeeseen. Ja tosiaan tässä on nyt yksi vajaa kerä käytetty lanka on... tämän näköistä. Tämä toinen kerä taitaa olla aika lailla täys. Kävin tuossa lankoja läpi, erityisesti puuvilla lankoja. Ja tämä on niitä lankoja, mitä olen käyttänyt, kun viime keväänä virkkasin mun pojalle lämpötilapeiton. Niin tätä jäi tämmöinen 1,5 kerää, vähän reilu. Ajattelin, että tämä riittää just sopivasti sytomyssyyn. Ja muutenkin sitten... kun tuli käytyä niitä lankoja läpi, niin siellä on jotain muutakin puuvilla bambulankoja, mistä ajattelin sytömyssyjä tehdä. Mutta katsotaan, millä ohjeella niitä sitten tulee tehtyä. Ja olen tosiaan käynyt lankoja läpi, vähän nyt tässä alkuvuonna muutenkin, mutta nyt erityisesti ne puuvilla langat. Olen joitakin lankoja myynyt sieltä, jotakin olen lahjoittanut ja olen lahjoittamassa lisää. Mutta sitten kävin... myöskin penkumassa mun äidin puuvilla langat, koska olen tässä jo vihjellyt aikaisemmin, että on ollut yksi idea, mitä ehkä sitten näytän tässä kevään aikana, että jos se edistyy. No, idea itse asiassa muuttui. Se lähti siitä, että olikohan se suuri käsityölehti. Siinä oli Molla Millsin semmoinen kirjo virkattu koristetyyny, missä sään kukkakuvio. Ja mä jotenkin aloin ajattelemaan, että mä haluaisin virkata jotain sellaista kuviovirkkausta vielä kukkasellisempaa kuin siinä ohjeessa oli. Ja että mä tarvisin istuintyynyt
noihin mun ruokapöydän tuoleihin. Ja sitten kun mulla on tuo hyvin värikäs kukkatapetti siinä ruokapöydän takana, niin että joku semmoiset oikein värikkäät istuintyynyt voisin virkata. Mutta sitten samalla kun pengoin niitä mun äidin lankoja ja etsin sopivan värisiä lankoja niihin istuintyynyjen virkkaamiseen, niin sitten katsoin samalla vähän myöskin mitä kankaita siellä on. Ja sitten sieltä löytyikin semmoinen kangas, mistä voisin tehdä ne istuintyynyjen päälliset, kun mä ajattelin, että ehkä siinä istuintyynyssä se mun virkkaus ei tule niin kovin hyvin esiin. Et toki meillä nyt käy kavereita kylässä ja istutaan pöydän ääressä, mutta että ehkä se virkkaus ei siinä kumminkaan istuintyynyssä tule niin hyvin esiin, niin ajattelin, että sittenkin teen ne ihan kankaiset istuintyynyn päälliset. Mä ajattelin siis ostaa joku halvat istuintyynyt ja ommella siihen päälliset, koska löytyi sopiva kangas, semmoinen paksu ja vähän semmoinen vanhanaikaisen näköinen kukkakuosinen. Mutta että mä voisinkin virkata sitten ihan tähän sohvalle joku tyynynpäälliset, semmoiset koristetyynynpäälliset. Ja sitä olen nyt vähän miettinyt, että teenkö semmoisen mandala-tyyppisen, että se lähtee siitä keskeltä se kuvio kasvamaan sinne reunoille, vai teenkö kirjovirkkausta, että siihen tulisi joku ruusukuvio ja millainen se sitten on, että haluanko yhden ison ruusukuvion vai haluanko paljon pieniä. Jos olisi paljon pieniä, niin sitten voi vaihdella niitä värejä. Ja mä vähän luulen, että jos on paljon pieniä ruusuja, niin mä en löydä mitään mieleistäni ohjetta, että mun täytyy vähän yhdistellä ohjeista, että saan monen värisiä kukkia siihen. Ja semmoisen, kun mä kuvittelen tekeväni, niin täytyy varmaan yhdistellä vähän ohjeita. Mutta toinen vaihtoehto on tosiaan se, että tekisi jonkun sen mandala-tyyppisen ja sitten kun se tulee koristetyynyksi, niin ei haittaa, vaikka sieltä nousisi jotakin kukanterälehtiä esiin tai jotain muuta, että istuintyynyn sen pitäisi olla aika semmoinen tasainen, mutta sitten jos se on koristetyyny, niin sieltä voi vaikka nousta jotakin esiin ja siinä onkin sitten jo paljon enemmän vaihtoehtoja, jos tekee semmoisen koristetyynyn, niin on niitä ohjeita nyt katsellut, on katsellut lankoja. Mä toin sieltä mun äidin lankavarastosta jotain puuvillalankoja tänne ja sovittelin niitä puuvillalankoja ton mun kukkatapetin eteen, että mitkä niistä kävis. Ja on sopivia lankoja, mutta pitäisi sitten päättää, että mitä mä oikeasti teen. Ja sitten pitäisi ommella ne istuintyynyt tai istuintyynyn päälliset, mutta sen mä varmaan saan tehtyä tuossa ensi viikolla. Ja pitäisi ne istuintyynyt ostaakin, mutta tiedän kyllä, että mitä ostan, pitäisi vaan päästä kyseiseen liikkeeseen ostamaan ne. Mutta semmoisia suunnitelmia, eli jotain kukkatyynyä meinaan tässä kevään aikana virkata. Ja totta kai tälle pitää laittaa joku aikataulu, niin haluan jotain uusia koristetyynynpäällisiä siihen mennessä, kun on Euroviisu viikko. Eli se on siellä sitten toukokuun alussa, niin siihen mennessä haluan saada ainakin yhden kukkatyynyn virkattua. Otetaan tähän väliin ajankohtaisia asioita. Taas on pari uutta kotimaista podcastia, mitkä on löytänyt. Eli Lucky Omen Jans on aloittanut Neulennurkka-nimisen podcastin. Lucky Omen Jans on siis lankavärjäri. Ja sitten on aloittanut semmoinen uusi podcast kuin Kimaralla Maarit. Laitan molemmista linkit alle, niin pääsette tutustumaan näihin. Mitään uusia yhteisneulontoja en ole huomannut, mutta mä oon kyllä tosi huonosti seurannut nyt podcasteja viime aikoina, että voi olla, että on mennyt jotakin ohitte. Mutta mulla on menossa se Mitä vaan MAL, Make Along yhteistekeminen. Ja nyt vuoden 3 ensimmäistä kuukautta, eli tämän kuun loppuun saakka, teemana on Mitä vaan vaaleaa ja kaikkea siihen teemaan sopivaa käsityötä, mitkä on valmistunut, niin saa laittaa sinne valmistuneiden töiden ketjuun. Ja laitan siitä linkit alle, niin pääsette niitä lisäilee sinne. Ja katsotaan sitten, mikä on seuraava teema. Mä niitä alkuvuodesta mietin kaikenlaisia teemoja ja olen miettinyt tässä vähän lisääkin, niin katsotaan, mitä sitten seuraavat teemat tulee olemaan. Mutta siis koitan, että ne teemat on semmoisia, että siihen melkein minkä tahansa käsityön saa yhdistettyä, että ne olisi niin laajoja ne teemat.
Ja tosiaan aina valmistuneista työstä saa laittaa kuvan sinne valmistuneiden töiden ketjuun. Ja jos siinä on käytetty jämälankaa, saa laittaa toisen kuvan, eli saa toisen arvan arvontaan. Ja jos se menee johonkin lahjoitukseen, niin sitten saa laittaa taas siitäkin kuvan. Eli jos se on teeman mukainen, siinä on jämälankaa ja se menee lahjoitukseen, niin saat laittaa 3 kuvaa valmistuneiden töiden ketjuun. Eli sulla on 3 arpaa arvonnassa. Mutta sieltä linkeistä, mitä laitan alle, niin löytyy kaikki ohjeet tästä yhteistekemisestä. Ja vinkatkaa taas, jos on jotain yhteisneuvontoja tai yhteistekemisiä, mitä mulla on jäänyt huomaamatta. Lähinnä siis koitan mainita semmosia kotimaisten podcastaajien järjestämiä yhteisneuvontoja ja yhteistekemisiä, mutta välillä jos on jotain tosi kivaa muuta, niin sitten mainitsen semmosetkin. Katsotaan sitten helmikuun lanka- ja käsityötilastoja. Helmikuussa mä en ihan päässyt siihen tavoitteeseen, että kuluttaisin kilon lankaa kuukaudessa. Jäi niin vähän vajaaksi, että melkein olisi tehnyt mieli huijata ja laittaa joku pieni maaliskuun aikana valmistunut käsityö sinne helmikuun puolelle, että olisin saanut sen kilon täyteen, mutta en nyt huijaa, kun tämä on vaan tämmöinen ihan oma höpsö tavoitteeni, että pitää kilo lankaa kuluttaa kuukaudessa. Mutta jäin siitä kilon tavoitteesta 20 grammaa, eli kulutin lankaa 980 grammaa helmikuussa. Ja tein 5 villasukat, 5 päähinettä ja 3 isompaa peittotilkkua. Toki nämä kaikki nyt on tämmöisiä pienempiä käsitöitä, mutta 5 villasukat on mulle aika paljon, kun välttämättä en saa, kun ne 1 tai 2 yleensä kuukaudessa tehtyä, niin 5 villasukat kuukaudessa, mikä on vielä lyhyt kuukausi, niin on mulle aika paljon, koska se on vähän yli villasukat viikossa. Mutta mä tein siis niitä sateenkaarisukkia, missä on ollut niin kuin kannustimena saada niitä lankoja käytettyä loppuun. Ja se myöskin mua kannustaa, että aina ajattelee, että neulon vielä tämän raidan ja tämän, ja mä kerran loppuun ja vielä tämän, niin sitten ei sitä vammalta laskee käsistään sitä käsityötä. Ja joo, myssyt oli sitten kaikki jotain lahjoitusmyssyjä. Joo. Sitten mä myöskin myin lankaa ja lahjoitin lankaa. Kaiken kaikkiaan myin ja lahjoitin lankaa 4 kiloa 330 grammaa. Ja sitten kun siihen lisää ton kulutetun langan, niin mun lankavarasto pieneni yli 5 kiloa. 5310 grammaa pieneni mun lankavarasto. Eli hyvin pieneni ja voi sanoa, että se ei edelleenkään tunnu missään, että sieltä 5 kiloa on lankaa lähtenyt. Mitäs nämä muut tilastot? Eli tuossa nyt on, kun 5 sukat neuloin, niin 2 niistä oli aikuisten sukat myyntiin ja 3 oli sukat lahjoitukseen. Ja sitten kun koitan joka kuukausi tehdä 1 aikuisten sukat myyntiin ja 1 sukat lahjoitukseen, niin nyt te on sitten jo edellä siitä tavoitteestani, mutta tuolla taas on, että ei ole yksiäkään lasten sukkia tehty myyntiin. Ja tammikuussa käytin sen kilolankaa kuukaudessa ja nyt helmikuussa en sitten ihan käyttänyt sitä. Ja tuolla näkyy, että minkä verran mun lankavarasto on pienentynyt. Mitä sitten tulee? 6, melkein 7 kiloa. Ja se ei tosiaan, ei tunnu missään se 7 kilon katoaminen tuolta lankavarastosta. Lahjoituspäähineitä. Tuossa on nyt semmoisetkin, mitkä on valmistunut tässä kuussa, jos on valmistunut. Tarkoitus on tehdä 1 viikossa, niin pikkasen on tavoitteista jäljessä, koska niitä on 2, 4, 6, 8 vasta valmistunut. Eli vähän pitäisi pistää vauhtia siihen. Helmikuussa käytin lankakerän loppuun joka päivä ja käytin myöskin yhden ylimääräisen, että sain täydennettyä ton tammikuun. Nyt maaliskuussa ei ole kulunut vasta kuin 3 lankakerää loppuun, mutta eiköhän niitä tässä tuu. Täytyy koittaa kirjaa sitäkin kiinni, eikä se nyt ole mikään. Mä jo 2
kuukautena käyttänyt lankakerän loppuun, niin se on jo oikein hyvin. Ja katsotaan sitten vielä käsityöbingoa. Helmikuussa sain 2 merkintää sinne, eli lahjoita lankaa ja käytä 1 lankakerä kuukauden joka päivä. Ja sit mä oon merkinnyt jo 1 maaliskuulta, eli parsinta. Mä en oikeasti parsinut niitä mun miehen sukkia, mutta se oli kumminkin korjaus, niin merkkäsin sen nyt parsinnaksi. Ja jotain omia sukkia mun pitäisi myöskin parsia. Mutta käsityömingossa on nyt tuolla rivillä jo 3 merkintää. Eli pitäisi tehdä 12 jämälankapatalappua ja keskeneräinen virkkaus valmiiksi, niin sitten saisi ekan bingorivin tähän. Ja muuta ei taidakaan olla noista lanka- ja käsityötilastoista. Tässä kuussakin näyttää ihan hyvältä, että lankaa on kuluttanut. Ihan vähän mulla on tullut lankaa. Semmoset langat, mitä sain jo kesällä ehkä. Niin vihdoinkin kävin ne läpi ja katsoin, että mitä niistä jää mulle ja mitä annan eteenpäin, koska sain ison määrän lankaa ja ystäväni, joka ne langat mulle toi, niin sanoi, että saan tehdä niille mitä haluan. Niin ihan pienen määrän mä oon niistä säästänyt ja aika paljon lahjoittanut eteenpäin, koska siellä oli semmosia lankoja, että mä hyvin voisin käyttää niitä, mutta kun tuota lankaa on niin paljon, niin mä sitten mieluummin oon antanut niitä eteenpäin. Ja itseasiassa pitäisi nytkin vielä katsoa niitä lankoja sillä silmällä, että onko siellä jotain, mitä voisin lahjoittaa pois, koska on tämmöinen vanhustyössä oleva ihminen, joka kysyi, että jos mulla vielä on ylimääräisiä lankoja, että heillä olisi käyttöä ja heillä on kaikenlaiselle muullekin käsityömateriaalille käyttöä, niin mielelläni sitten lahjoitan semmoiseen, mutta pitäisi tosiaan käydä vielä niitä lankoja läpi. Ja sen takia luulen, että tässäkin kuussa lankavarasto pienenee ja itse asiassa tässäkin kuussa mä oon jo myynyt jotain lankoja ja pitäisi varmaan myydä enemmänkin. Mulla on nyt vihdoinkin tullut semmoinen, että mä en niin tiukasti pidä kiinni joka ikisestä lankakerästä, mitä mulla on. Kaikkiin lankoihin, mitä mulla on, niin varmasti jotain keksisin niistä tehdä, mutta nyt mä oon vihdoinkin päässyt semmoiseen mielentilaan, että mun ei tarvi niitä kaikkia käyttää itse, vaan mä voin antaa niitä pois tai myydä niitä pois. Ja se on ehkä ihan hyvä, koska sitä lankaa on ihan valtavasti. Ja tähän varmaan vaikuttaa myöskin se, että oon sitä mun äidin lankavarastoa käynyt läpi ja hänen kangasvarastoonsa, koska mun äiti ei välttämättä pysty enää niille mitään itse tekemään, niin mun täytyy ne käydä läpi. Ja oon todennut, että hänelläkin on aika paljon kankaita lankoja, kaikenlaista käsityömateriaalia. Et varmasti hänen varastosta tulee mulle jotakin, niin mun täytyy tehdä ne varastooni tilaa. Mutta joo, hyvältä näyttää siis tänä vuonna tämä langan kulutus ja myöskin se, että miten sitä lankaa muuten on lähtenyt varastosta pois. Ja muutenkin on noita mun käsityötavoitteita aika hyvin tänä vuonna saanut tehtyä. Aloitetaan tämä muusta elämästä jutustelu bujo-jutuilla, eli bullet journal. Mullahan on siis tämä Virkku Koukkusen Tee se itse -kalenteripäiväkirja. Ja mä teen joka kuukaudelle tämmöisen teemasivun ja mietin pitkään, että mikä maaliskuun teema olisi. Että vaikka maaliskuu on jo kevätkuukausi, niin musta ei tunnu, että olisi niin kevät, koska on ollut vielä aika kylmääkin välillä. Että ihan nyt en mitään kevään kukkasia vielä osaa piirrellä. Ja sitten jotenkin ajattelin jääpuikkoja ja miten räystäät tippuu ja semmoista. Niin mun maaliskuun teemassa on nyt sitten tippuvia jääpuikkoja. Kattelin jotain ohjetta näiden jääpuikkojen piirtämiseen. Ja sitten mulla on semmoinen, tässä on tossa se kirja, mä näytän. Ostin Tigerista tämmöisen, missä on kaikenlaisia fontteja ja muita tämmöisiä, mitä kujoon voi piirrellä. Niin, täältä sitten katselin fonttia, että millaisella kirjoitan ton maaliskuun.
Mä oon tainnut ostaa joku toisenkin tämmöisen jo aikaisemmin, mutta tää nyt on ollut aika kiva. Mä täältä aina välillä selailen. Nyt mä en vaan löydä tuota tossa. Eli tämän näköisistä katsoin nyt tuohon maaliskuun teemaan. Tämä on varmaan tarkoitettu, että tässä voisi harjoitella näitä, mutta mä lähinnä vaan katson täältä ideoita. Ja tää oli joku tosi edullinen silloin, kun se ostin. Mutta joo, semmonen nyt tuli maaliskuun teemaksi ja mä oon ihan tyytyväinen tähän. No sit tuli aika lailla semmonen kuin mä kuvittelinkin. Ja tässä Virkku Koukkusen kalenteripäiväkirjassa on aina siellä täällä tämmösiä piirustuksia. Tää on nyt tässä just ennen mun maaliskuun teemasivua, sitä en ole vielä värittänyt. Mutta edellisen mikä täällä oli, niin sen väritin. Mä en ole mikään innokas tämmöisten värityskuvien värittelijä. Mä oon ostanut vaikka kuinka monta värityskirjaa itselle, niin mä en kuvittele, että mä tykkäisin siitä, mutta mä en ole kovin innokas. Mutta tämmöisenä, että ne on siellä täällä, niin näitä on ihan kiva väritellä. Ja olikos täällä jotain muuta? No mä voin näyttää tätä mun bucket list bingoa. Eli siis mulla on Bujossa käsityöbingon vieressä bucket list bingo, mikä on kirjoitellut kaikkia kivoja juttuja, mitä haluaisin vuoden aikana tehdä. Mä sain sinne tammikuussa 3 merkintää jo. Yhden itse asiassa merkkasin nyt vasta äsken, koska tajusin, että kyllä tammikuussa oli yksi uusi vaikka Turussa, missä käytiin. Ja helmikuussa sain 2 merkintää. Ne sattuu olemaan vierekkäin. Eli viisuhössötystä ja pyjamapäivä. Ja on hyvin voinut olla peräkkäiset päivät, että on vähän isommin hössötetty viisuja. Ja sitten kun on tullut valvottua, niin sitten seuraavana päivänä on viettänyt pyjamapäivää. Ja ollut vaan kotona. Mulla on nyt, no joo, tuossa keskimmäisellä rivillä, keskimmäinen pystyrivi, siellä on jo 3 merkintää. Sieltä puuttuu hotelliyö ja webinaari kautta nettiluento. Ja mä mietin, että olisinko voinut jo merkitä tuon keikan, mutta en ehkä. Me otin se UMK-kenraali katsomassa, mutta ehkä sitä ei voi keikaksi laskea. Sen voisi laskea myöskin konsertiksi, jossa istutaan, mikä on tuossa noin. Mä en tiedä, pitäisikö mä se merkitä, koska joo, kyllä siellä istuttiin, mutta välillä kyllä sai nousta seisomaan, jos halusi. Niin mä en ole ihan varma, että merkkaanko mä sen vielä siihen. Ja nyt kun UMK mainitsin, niin tosiaan viimeksi kuvasin just ennen UMK-finaalia. Me oltiin katsomassa se UMK:n kenraaliharjoitus silloin iltapäivällä, kun finaali oli sitten illalla. Ja olipas kivaa. Me ollaan viime vuonna tehty samalla lailla, että käytiin katsomassa kenraaliharjoitus ja sitten katsottiin finaali illalla ystävien kanssa. Ja tämä on kyllä oikein sopiva järjestely. Sitten olen nähnyt sen shown valmiiksi. Mun mies, joka harrastaa viisuvedon lyöntiä, niin hän on nähnyt ne esitykset ja suurin piirtein tietää, miltä ne telkkarissa tulee näyttämään ja voi viisuvedon lyöntiään sen perusteella vielä hioa sitten illalla. Ja mun mielestä on nyt kivempi se finaali katsoa ystävien kanssa kuin siellä paikan päällä. Ja meillä oli tosi hyvät paikat siinä kenraaliharjoituksessa. Oltiin hyvin lähellä lavaa. Ja sillä kun oli Samu Haaver juontajana, niin sitten kun hän kuvasi niitä osan juonnosta siellä yleisön keskellä, niin istuin siinä aivan vieressä. Että jos oltaisiin oltu finaalissa samalla paikalla, niin olisin näkynyt telkkarissa. Mutta nyt en tietysti näkynyt, koska tämä oli vaan se kenraaliharjoitus. Ja sanotaanko, että oikeastaan kaikki OMK-kappaleet kuulosti vielä paremmalta livenä. Näytti hyvältä. Jotkut näytti ehkä paremmalta siellä paikan päällä kuin sitten telkkarissa. Ja jotkut saattoi näyttää paremmalta telkkarissa. Mutta ei varmaankaan mikään kuulostanut paremmalta. Mulle olisi kelvannut ihan mikä tahansa UMK-kappale voittajaksi. Ei olisi hävettänyt yhtään minkään lähettäminen Euroviisuihin Liverpooliin. Mutta totta kai se Kääriä oli se ennakkosuosikki ja oli kyllä, oli ihana livenä se.
Ja oli tosi hyvä ja ainoa kappale, mikä nyt sai jo kenraaliharjoituksessa koko yleisön nousemaan ylös penkeistä. Tai eihän mä koko yleisön nähnyt, mutta ainakin siinä lavan lähistöllä kaikki meidän ympärillä nousi kyllä penkistä ylös laulamaan ja tanssimaan mukana. Ja UMK-finaalia sitten katsottiin ystävien kanssa ja oli kiva katsoa heidän kanssa sitä. Ja nyt alkaa sitten olla tämä Euroviisu-karsintakausi lopussa. Huomenna on vielä Ruotsin ja Portugalin finaalit ja niitäkin katsotaan totta kai ystävien kanssa. On varsinkin sitä Melodifestivaalin finaalia tässä nyt vähän hössöttänyt ja miettinyt, mitä syödään ja juodaan ja mitä muuta rekvisiittaa on, koska mä tykkään hössöttää näitä. Me ollaan nyt kaikki nämä Melodifestivaalin viikonloput, ja toki ollaan siis muutakin Euroviisukarsintaa katsottu samalla, mutta koska Melodifestivaalin kestää sen 6 viikkoa, niin nämä kaikki viikonloput katsottu karsintoja meidän ystävien kanssa. Ja on ollut tosi kiva järjestää tämmöistä, on tosi kiva ollut kutsua ihmisiä kylään ja miettiä mitä tarjoaa ja vähän koittaa sen niin kuin teeman mukaan keksiä tarjottavia. Ja ehkä myös se, että kun ei pitkään aikaan ole sillä lailla ollut ystävien kanssa, että totta kai korona-aikaankin olisi voinut kutsua ystäviä kylään, mutta jotenkin kaikki oli niin varovaisia, että hyvin vähän siinä koronavuosien aikana kukaan kävi meillä. Niin nyt on ollut kyllä tosi kivaa, eikä ole yhtään harmittanut, että joka viikonloppu ollaan oltu mun luona ja mä oon ne tarjoulut miettinyt ja muuta. On ollut tosi kivaa järjestää näitä. Ja harmittaa, että huomenna tää loppuu, mutta eiköhän tässä nyt, kun on niitä ystäviä nähnyt, niin keksi sitten muitakin syitä, että miksi heitä voisi kutsua kylään, ettei tarvi sitä viisukarsintaa siihen. Mutta huomenna siis vielä saadaan nauttia viisukarsinnasta. Ja mä keksin jo pari viikkoa sitten, että Melodifestivaalin finaaliin haluan tällä teemaksi kaikkea vaaleanpunasta ja hopeanhohtoista. Mä oon kaivannut vaaleanpunaiset koristevalot kaapista ja mulla on hopeanvärinen pöytäliina, no se on oikeasti semmoinen foliolakana, mutta joka tapauksessa hopeahohtoinen pöytäliina ja sitten ostin vaaleanpunaisia karkkeja ja mietin, että millaista pizzaa voisi tehdä, että siinä olisi jotain vaaleanpunertavaa tai ainakin punertavaa. Ja mietin jo, että pitääkö mutakakku vaihtaa johonkin muuhun vaaleanpunaiseen leivonnaiseen, mutta ehkä nyt mennään sillä mutakakulla ja en välttämättä edes väriä vaniljavaahtoa vaaleanpunaiseksi, mutta sen mä vielä voin tehdä. Eilen tosiaan mietin, että pitäisikö nyt jotain vaaleanpunaisia leivonnaisia ostaa. Voi olla, että mä vielä muutan mieleni ja menen ostaa jotain Merlinin munkkeja tai BB-leivoksia, koska haluan vaan vaaleanpunaisia leivoksia, mutta katsotaan. Ja joo, on ollut tosi kiva hessättää näitä juttuja. Ja muutenkin ollaan sitten kyllä nähty ystäviä tänä vuonna enemmän kuin pitkään aikaan. Et ollaan muutaman kerran käyty baarivisassa ja muutenkin sitten vietetty pitkästä aikaa ystävien kanssa. Olipas huonosti sanottu lause. Siis kaikkien koronavuosien jälkeen on vietetty paljon aikaa ystävien kanssa ja se on ollut kyllä tosi kivaa. Mä ajattelin silloin korona-aikaan, että mua ei haittaa se kotona möllöttäminen yksin, mutta kyllä mä nyt oon huomannut, että on ollut ikävä sitä ystävien kanssa olemista ja semmoista niinku rentoa yhdessä oloa, ettei tarvi olla niin kauheasti mitään tekemistäkään, vaan se, että saa viettää aikaa niiden ystävien kanssa ja jutella heidän kanssa. Ja joo, on vaan ollut tosi kivaa pitkästä aikaa olla niin paljon ystävien kanssa tekemisissä. Ja sitten ollaan kyllä suunniteltu tähän kevääseen vähän muutakin jo kuin Euroviisuhössötystä. Ehkä jo ennen Euroviisukauden alkua on jotain kivaa ohjelmaa tiedossa, mutta niistä sitten myöhemmin. Ja mitäs muuta? Töissä on ollut
säännöllisen epäsäännöllisesti, eli siellä henkilökohtaisena avustajana. Nyt tuli tällä viikolla taas Helsinki-päivä, eli olin avustettavan mukana lähestulkoon kellon ympäri. Ja sitten nyt mulla onkin niistä töistä pidempi pätkä vapaata, ja niin lähden sitten käymään Nokialla ja olen taas meidän ompelimossa muutaman päivän. Ja joo, eipä kai muuta. Siellä uimahallissa aina käyn välillä vesijumppaamassa. Katsotaan, saisinko tänään itseni lähteä sinne yksin. Mulla on vähän se, että mä en oikein, jos pitäisi yksin mennä, niin mä en vaan saa itseni lähteä sinne, että kunhan sovin jonkun kanssa, että nähdään uimahallilla, niin sitten sinne tulee mentyä. Mutta mun mies ei tänään luvannut tulla. Kukaan mun kaveri ei ehdi tänään, niin voi olla vähän hankalampi, että pääsenkö sinne saakka tänään. Voi olla, että menen sitten huomenna ennen Melodifestivaalin finaalia, jos mun missillä vaikka lähtisi mun kanssa sinne. Mutta eipä muuta. Toivottavasti en ihan kauhean pitkälti ole näitä mun elämän juttuja höpöttänyt. Mulla on paha tapa jäädä höpöttämään niitä. Mutta seuraavan kerran kuvailen pari viikon päästä. Silloin ollaan sitten mistäs maaliskuun jo loppupuolella. Katsotaan mitä silloin on. Onko mulla vaikka niitä koristettyyn virkkauksia jo silloin näytettävänä tai mitä muuta. Nähdään sitten, mitä silloin on näytettävänä. Kiva, kun oot katsonut tämän. Toivottavasti oot viihtynyt tämän jakson parissa. Jätä ihmeessä jotain kommenttia tai paina peukkua tai jotakin muuta. On aina ihana saada palautetta näistä. Ja nähdään sitten taas seuraavassa jaksossa pari viikon päästä. Ja oikein ihanaa kevättä, koska maaliskuu on alkanut, niin nyt on kevät kuukausi. Heippa!